sori, että tätä Matti Pakma ja perään kootut. Aivan elkaakin katsotaan Helmitilan uutiset. Morjesta, tässä Helmisillan uutiset. Ensimmäisenä pieni annos politiikkaa. Presidentin vaaleissa eniten ääneen saivat Alexander Stubb ja Pekka Haavisto. Ja toisesta tulee presidentti. Ennakkoäänestys alkoi jo tänään keskiviikkona. Tulevaa tiistaihin on aika äänestää ennakkoa. Suomen seuraava presidentti valitaan sunnuntaina 11. helmikuuta 2024. Eli ei suinkaan tämän viikon sunnuntaina, vaan sitä seuraavana. Heidän välillä on vaikea päästä. Parempi voittakoon. Sitten urheilu-uutisiin. Etätoimittaja J.P. ole hyvä. J.P. tässä morjesta. Tätä olisi olla, että Tappara vie. Ja kun mulla pitis. Eikä nyt latka-ihmisiä. Tällä hetkellä noi Mikkeli Jukurit ja muut seurat kiinnosta enemmän kuin Kouvaa. Tuolla noisten koripallossa, mitä on katsonut noita pesiskaroja ja Kouvaa noisten, niin ne vie. NMS Lauri Markkanen vie. Markkasesta valittiin vuoden urheilijakin. Sillä menee tosi kovaa. Kouvolan kilpailu uimareilla tiedoksi. Urheilupuiston uimahalli ja rempata tsemppiä. Tässä oli Urski uutiset. Kiitos J.P. Kiitos J.P. Eikö se on J.P.? Näis pieni ravintolakatsaukseen. Minun suosikin ravintolan tällä seudulla on Espitalia, kiinalainen. 60 valtakirjalla Wei Hongo. Miten näissä paikoissa, onko sinulla vakioannosta? On tuo kanaa silikastikkeessa. Minun suosikki on ennen ollut Rossa. Ei Rossana nykyään kukkapoika. Ai kukkapoika. Onko käynyt päivän kukkapojassa? Olen käynyt. Hyvästi ja hyvä. Ja siellä on hyvät ruuat. Olen käynyt monta kertaa kauppakeskus Veturei-ravintolassa. Muistan niiden ravintoloiden nimiä. Ja, mutta olen tykännyt. Erikseen täytyy mainita Kääpälän pizzeria. Ja sitten vielä jos sen lisäsi siihen, niin sitten oli sitten se nepalilainen ravintola, mikä oli siinä Kouvolan keskustassa, niin olen siinä yhden kerran käynyt. Tarkoitatko sitä nepalilaisia ravintolaa? Nimto. En ole käynyt Nimtossa. Se Nimto vaikuttaa mielenkiintoisella, siellä saa kuulemma hyvää kasvisluokaa. Minun suosikkipaikka on Veturissa Panchovilla. Se on siis sellainen Tex-Mex-paikka. Kyllä. Onko sulla siellä suosikkiannosta? Hampurilainen. En osin sanoa mikään hampuri, mutta hampuri ehdottomasti. Minäkin olen käynyt joskus Pansovilassa äitin kanssa. Mitäs sä olit mieltä? Oli ihan hyvä, että eikö mä saa vielä? Melkein alkaa tulemaan nälkä. Mutta mennään ensin säähän. Ulkona on tuollainen talvinen sää. Lunta satelee jonkin verran. Luoteeseen kuuluu matala painetta. Annatko meille säävaroituksen? Annan teille suullisen varoituksen, en kirjallista. Varokaa, siellä on liukasta. Kiitos, meteorologi. Ole hyvä. Tässä oli Helmisillan uutiset. Moro. Helmisillan uutiset. Nyt ei enää sadekalunta enää. Sulla on. Katsotaanpa, onko Marjana tehnyt meidän mitään uutta tuovaa ruokaa. Heippa Rangla täältä Marianan kotikeittiöstä jälleen. Tänään me valmistamme oikein maukkaan ja herkullisen suomalaista kotiruokaa karitsan,
pimeysosien laatikkoa. Nyt me aloitetaan tässä Muusin teosta. Että otetaan täältä. Ensiksi on keitetty perunat kypsiksi. Ja sitten otetaan täältä tämmöin. Perunan nuija. Otetaanko se sähkölattia kuitenkin? Vähän nopeuttaa tätä muusin tekoa. En ihan kaikkia, mutta jonkun verran vähän maitoa tuonne laitetaan. Noin. Ja nyt aletaan tekemään se karitsan jauhon ihan seos tähän paistinpanoon. Nyt aletaan ruskistamaan se siinä kovassa asteessa, että se, niinku, ruskistuu. Nyt annetaan ruskistumatta. Tätä parisan jauheen lihaa. Näytän vain pienen osion, mitä se tehdään. Ja nyt me ei näytä se enempää, kun tiedätte, mitä tämä homma hoituu. No nyt ollaan tässä odotellaan sitten uunivuokaa, mutta ajattelin nyt yhdistää noin jauhelihan ja tuon perunamuussin joku yhteen. Noin. Ja sitten se sekoitetaan. Ja näette sitten pienen asian, miten se paistaa uunissa. Kotiruoka. Karitsan perunasosien laatikkoa. Ja tämä on tosi helppo ja käytännön tehdä. Tekee ensiksi se perunamuusin ja sitten tehdään se ja on ihan seos. Ja sitten ne yhdistää keskenään ja näitä uunivuokaa. Vaan. Ja siitä tuli oikein taideteos. Bonjour kaikille ja hyvää ruokahalua. Hyvältä näytti. Naama. Nyt pitkä taikaa Milla jumppa. Morjesta. Milla tässä pitkästä aikaa. Näytän teille hieman näitä jumppaliikkeitä. Ensimmäisenä tehdään jalkaheiluttelu. Yksi. Mulla on rahaa. Kaksi. Kolme. Neljä. Paljon viisi. On. Kuusi. Seitsemän. Mulla kahdeksan. Rahaa. Yhdeksän. Kymmenen. Paljon rahaa. Yksi. Kaksi. Paljon kolme. On. Neljä. Viisi. Minulla kuusi, on rahaa tosi seitsemän, paljon. Kahdeksan, minulla yhdeksän, kymmenen. Paljon. Seuraavassa liikkeessä tarvitaan minulla tuolia. Minulla on rahaa yksi, paljon. Kaksi, mulla on rahaa. Kolme. Mulla
mulla on rahaa älyttömästi. 4. Yeah. 5. Teen sillä mitä 6. haluun. 7. 8. 9. 10. Paljon rahaa on. 1. 2. Minulla on rahaa 3, tosi paljon. 4. Minulla 5, on rahaa 6, paljon. 7. Minulla on rahaa 8. Paljon. 9. Raha. 10. Seuraavassa systeemissä istutaan tuolilla. Rahaa tosi paljon. Elikkä siis 7. 1. Teen sillä mitä haluun. 2. 3. Paljon 4, rahaa on. 5. Minulla on 6, rahaa tosi paljon. 7. 8. On rahaa 9. Paljon. 10. Tehdään vielä yksi liike yläropalle. Sinä mitä haluun. Tää sitä avataan. Kaksi keltaa. Mulla on rahaa. Ja siitä alas. Näillä jumppaliikkeillä pääsee vanhempikin liikkeelle. Ei muuta kuin liikkumaan. Hiki sujo katsellessa. Koko liikka. Lopukki katsotaan kahvitauko. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Ei kun kahvitauolle. Hyvää huomenta. Toivottavasti teillekin oli hyvää aamukahvia. Meillä ainakin oli. Oli hyvää kahvia, tuli hyvä fiilis. Mitäs auta sinulle kuuluu? Joo, hyvää. Muuten hyvä, mutta pele on menestynyt. Harmi. Kyseessä ei varmaankaan ole se jalkapalloilija pele. On hänkin menestynyt, mutta siitä on aikaa. Tarkoitin vanhempien koiraa. Mikäs koira se oli? Kääpiä schnauzeri. Onpa sepe. 2-vuotiaalta. Sepen näköinen koira, tämmönen pieni musta. Minkälainen pele oli luonteeltaan? Oli kilttiä. Ilostua aina, kun minä menin kotiin. Meillä ei ole ollut lemmikkejä, mutta onko sinulla päivi ollut? Ei muistaakseni. Ei ole. Meillä on ollut vilikoira ja undulaatit. Vili menehtyi 2010, kun Pele tuli. Minkä tasoinen vili oli? Oli sama tasoinen kuin Pele, mutta vähän puolet isompi kuin Pele. Minkä se oli siellä sinun undulaatit oli? Sinisiä ja siellä oli vihreä. Millaisia ne undulaatit oli muuten? Oli vaikka Ville pitävä syödä kauheita mekkaa ja saanut nukuttua, niin myytin ne vielä mun vanhalle luokkakaverille pois sitten. Onko sinulla Sonja lemmikkejä? 2 koiraa kyllä meidän perheellä on. Minkä nimisiä ja minkä ratusia? Kohteen de Dulearin 2 pientä koiraa, toinen on Chico, toinen Luka. Mikä ikä siihen? Ikää en muista valitettavasti, mutta... Millaisia Chico ja Luka ovat luonteeltaan? No siis Chicohan puree, jos me vaikka ottaisimme kengän siitä eteisestä, Chico makaa siinä. Se on ihan rauhallinen, mutta jos me ottaa kengän, niin se ottaa purassa ja lujaa. Entäs Luka? No Luka ei haittaa, vaikka kengän ottaa, koska se antaa ottaa sen. Mutta molemmat siis viihtyy kenkien lähellä. Kyllä. On pelejä pienenä, kun jatas mun sukkia. Josko sukat kalkuun? Ei vois. Puhutteko te höpöjä? Joo. Miten se jahtasi sukkia? Miten se jahtasi vaan. Heitin sukan ja siivosi perään. Sehän on vähän niinku kepin heittely. Tai pallon. Otti se väliin sukan pois mun jalasta. Jos saisit ottaa ihan minkä vaan lemmikin, niin minkä ottaisitte? Vaikea mun sanoa, ehkä koiran voisin ottaa. Tietysti koirana. No ehkä koirana. Me ollaan kaikki samoilla linjoilla. Kyllä minäkin koiran ottaisin. Mitä jos pitäisi voida joku muu lemmikki kuin koira? Sitten ehkä undulaatti. Ehkä sitten papukaija.
Hamsterikin se voisi olla, tai kissa, tai voisi oishan se ehti ottaa akvaariokalojakin. Olihan me pienen akvaariokaloja silloin, kun me olin ihan pieni. Muistatko, mitä kaloja ne oli? En muista. Pieniä akvaariokaloja. Mitäs Sonja, minkäs nämäkin sinä ottaisit, jos ei koitaa saisi? Ottaisin kaloja. Lohia vai silakoita? Lohea. Ottaisin jättimäisen akvaarion. Mä? Sinne kirjolohi uimaan. Entäs se vesinokkaila ja vilivilperin väpä? Se voisi olla mielenkiintoinen hoidettava. Tästä huomaatte, että lemmikeistä on paljon iloa. Vaikka niistä vaan puhuu. Lemmikeistä on vaikea luopua. Helpottako sen surua, kun sait puhua tässä ohjelmassa peleistä? Kyllä helposti. Tässä oli tämänkertainen kahvitauko. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Suokin emmekin on marsu. Suosius juoksi on kissa. Kissa minullakin. Lättä oli perjantai kootut. Hyvää viikonloppua. Mikä on paras radio? Kuusaan radio! Siinäs kuulitte.